Maalehdet. On ollut ihan semmoisia pelottavan jännittäviä kokeiluja ja nolottavia kokeiluja. Sitten mä olin aina hirveän innoissani, niin kuulin kaikkien tilkkojen kanssa näyttämässä kaikille. Tekstiilitaiteilija Ritva Puotila syntyi kesäkuussa 1935 Viipurin maalaiskunnassa. Evakkona Lappeenrantaan muuttanut Ritva innostui maalaustaiteesta. Hän piti luovan alan opintoja itsestään selvänä ja hakeutui taideteolliseen oppilaitokseen koristemaalaus- ja lavastetaiteen linjalle. Ritvan tekemät ryijyluonnokset siivittivät hänen uransa nopeaan nousuun. Freelancerin uran jälkeen Ritva perusti poikansa Mikon kanssa paperinarutuotteista tunnetun Woodnotesin. Ritva, millä tavalla sä tutkit maailmaa lapsena? Mitkä asiat sua kiinnosti? Mä olin hirveän innostunut keräämään tilkkuja. Et se oli suuri kiinnostuksen kohde. Et mä kuljin semmoisen faneraskin kanssa niin kuin paikasta toiseen. Jouduin kulkemaan ja halusin ottaa ne mukaan. Niin joku sanoi mun perheessä, että mä kuljetin sitä faneraskia niin kuin ikään kuin omaa kotiani aina mukana, vaikka mä en ollutkaan kotona. Niin mulla oli se faneraski, jossa oli tärkeitä tilkkuja. No miten sä löysit sitten semmoisen oman muotokielen ja materiaalin? Tai miten sä, kun sä esimerkiksi pyrit sitten Ateneumiin, niin mikä oli se kriteeri, miten sä valitsit sen osaston, mihin sä halusit? Joo, kyllä mä halusin päästä niin lähelle maalaustaidetta kuin suinkin. Että mä tulin Ateneumiin pyrkimään niin, että jos mä en satu taideteolliseen pääsemään, niin mulla oli isot luonnokset mukana. Suurinta pahvia, mitä pysty kuljettamaan. Että mä sitten menen niiden kanssani taideakatemian koululle, jos ei pääse. Aika pian sen jälkeen, kun sä olit valmistunut, niin sun ura lähti hienoon nousukiitoon. Kerro vähän siitä, miten se tapahtui, kun sä olit vielä lasten kanssa kotona ja sä sait tärkeän puhelinsoiton, joka muutti sun elämän. Joo, ja no kyllä, uran. Kyllä, nyt mä valmistuin silloin, kun mä olin 23-vuotias ja odotin silloin 4. lasta. Eränä päivänä, siis mä tiedän ihan varmasti, että se oli 59, kun ovikello soi ja Mikko oli alasti mun käsivarrella, kun mä olin viemässä häntä peppupesulle, kun oli pieni vauva vielä. Pieni vauva. Ja sit mä avaan oven, siellä on Antti Alankari. Se oli just perustamassa firmaa. Ja se oli jollain tavalla kuullut, niin kuin oliko silloin jo tullut julkisuuteen tuo Milano, tämä kultamitali. Milanon triennaali. Joo. Oletko se kiinnostunut tekemään luonnoksia heille? Ryijyistä. Ja joo, no sittenhän mä aloitin heti tekemään luonnoksia varmaan heti, kun sai lapsen pestyä. Kerro vielä sit siitä semmoisesta käännekohdasta sun työuralla, kun te sun pojan Mikon kanssa perustitte Woodnotesin. Tämä liittyy niin oleellisesti tähän asiaan. Tämä paperilaadun valinta tässä. Mä olin 7-vuotias ja tein tämän paperinarun kankaalle ompelin tämmöisen nukenpannu myös koulussa. Tämä koulu oli Viipurissa. Se oli 30-luvun lopussa rakennettu koulu, jossa oli hyvin voimakkaasti sodan tuntu silloin, kun mä olin ensimmäisellä luokalla siellä, että me käytiin aina esimerkiksi pommisuojassa. Koko ajan kuului ammuntaa ja äiti aina lohdutti mua sitten, kun hän oli niin surkea tietysti isäni kuoleman takia, mutta yritti mennä eteenpäin ja sitten se sanoi, että kaikki suomalaiset pelastaa meidät, että ne on suomalaisia, jotka harjoittelee. Ne oli venäläisiä, jotka siellä raja alkaa
Niin alkoi tulla sieltä, eikö kuulu ammuta meille saakka. Se oli semmoista pelottavaa aikaa. Siihen ei kuulunut mitkään hienot villasukat eikä nutut, eikä mitkään semmoiset. Että se oli niin kuin luonnollista sitten, että se kangas, mitä saadaan koululle, mistä voidaan tehdä joku juttu, niin se on paperikangasta. Eli silloin 30-40 tai oikeastaan 40-luvun alussa, kun sä siellä Viipurissa kansakoulussa olit tehnyt sen pannumyssyn paperinarukankaasta, joo, niin jännällä tavalla sitten se sama materiaali tuli sun elämään 80-luvun puolivälin jälkeen, kun te Mikon kanssa, sun pojan kanssa perustitte Wood Notesin. Oli kiva, meillä oli semmoista aikaa, että me voitiin kokeilla jotakin uutta ja sitten tehtiin koekudontoa. Ja sitten koekudonnat oli jo sitten semmoisia, jossa niin kuin Mikkukin pystyi ottamaan kantaa, että tuleeko, että mitä tästä oikein tehdään, mitä tämä muistuttaa, että mitä tästä voisi tehdä näistä kauniista tilkuista. Mutta ne tulokset oli heti lupaavia, ne ensimmäiset kokeet. Ne oli lupaavia. Ne oli ihan välittömästi lupaavia. Että on ollut ihan semmoisia pelottavan jännittäviä kokeiluja ja nolottavia kokeiluja, ettei niinku... Sitten me olin aina hirveän innoissa, niin kuljin kaikkien tilkkujen kanssa näyttämässä kaikille.